No niin, morjesta vaan kaikille mun kattoille. Mä oon Tepatus ja jatketaan saman tien. Tai saman tien teille, siinä on päivä tai monta eroa, mutta mulle se on 3 sekuntia, niin jatketaan tätä Minecraft Let's Playtä ja... Minun pitäisi tehdä itselleni uusi... Mä nyt dumppaan kaikki kamat tänne. Chesti. Noin. Onks mulla on vielä lasia. Enemmän. Pitää laittaa... No tehdään toinen lapio nyt kuitenkin sen, ihan vaan sen takia, koska me tullaan kuitenkin kaivaa tuota hiekkaa. Mä luulisin vielä enemmän, koska... Koska kasvihuoneeseen menee aika paljon. Aika paljon tota noinnis. Aika paljon lasia, niin. Ajatuskatkos.com. Niin tota... Nyt mä haluun tehdä sen hyppypaika. Tästä pääsis hypättyä tonne. Siitä tulee erittäin vaarallinen stuntti, mutta... Se täytyy tehdä, koska se on kätevä ja hieno. Tästä hypättäis tähän. Tähän tulisi oikein iso tämmönen allas, koska mulla ei oo kovin hyvä sihti yleensä. Tähän näin. Ja kyllä sit ainakin parin syvä pitäisi tulla. Ei kun tosta noin poikki. Eikö se menis silleen aika hyvin? Joo. Tätä nää nyt, että saadaan noin. Ja noin. Saadaan tohon ja tohon, niin saadaan infinitee enemmän. Sit tohon ja tohon. Mä en nyt enää laita näitä mitenkään kauhean järjestyksellisesti. Mä vaan laitan. Noniin. Nyt tästä tuli ääretön ja... Vedetään sitä 2 syvyiseksi. Täällä ei kauheasti vissi ole mobeja, niin voi heittää nää vierekkäin, niin se on helpompi vaihtaa aina. Pikkaksesta shoveliin ja... Toisinpäin. Tarvitaan... Kyllä me tehdään tästä vielä 3 syvyinen. Vaikka se ei ole ihan pakollinen varmaan, mutta... Ei sitä koskaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Mä en kyllä pakko mennä kokeilemaan tätä sen heti tän jälkeen. Ja noin. Blip blup blip blup blip. Oh. Tää on tämmöstä 1.6 bugittavaa vettä näköjään. Kestää ikuisuus tulla tuolta. Hei, kattokaa, aina kun me mennään tänne, katsotaan vettä veden läpi, niin se näyttää, että siellä ei olisi vettä. Spooky. Ja tosiaan mä oon isontanut tätä mun... Mikä tän nimi on? Guiskalea. Niin nyt te näette vähän paremmin ja tällain. Loistavaa! Ei tarvi enää lipluttaa tuolta alas. Hitaasti. Ja ei, mä en todellakaan tiedä mitä tarkoittaa lipluttaa, älkää kysykö. Mutta joo. Tehdään tämmönen... Laskeutumisaskeleet tuosta. Pääsee helpommin alas. Pyhikyyneleet. Ah, copyright. Nyt tulee joku kauhea. Haastetaan oikeuteen. Noniin. Tähän on täydellinen. Justhan me nukuttiin yön yli. Miten täällä jo yö tulee kohta? Ihan uskomatonta. Hei, saatiin äsken muuten lisää hiekkaa pysytään. Tai siis, mitä tää? Dirttiä, niin saadaan peitettyä nämä rumat kivet täältä. Apu, noin. Ja tosiaan mä nauhoitan tän heti ton äskeisen jakson perään, niin älkää ihmetelkö, etten puhu teidän ehdotuksista vielä mitään tässä jaksossa. Se tapahtuu luultavasti ensi jaksossa, koska mä nauhoitan yleensä 2 jaksoa kerrallaan ja
uploadaan seuraa tai sen ekan jakson heti niiden nauhoittamisen jälkeen ja editoimisen. Ja tokaan sitten niiden tai sen niin seuraavana päivänä tai sitten kun huvittaa. Ai niin, nukutaan. Mä en ihme ajatuskatkos. Tulee yö, mä menen ylös sen takia vaan, että pitää nukkua ja sit mä rupean tutkimaan mun chestiä, että mitäköhän mun piti ottaa mukaan. No, ai näin voi olla viisas. Näinkö mä oikein? Mä näin, tossa oli creeperi, mikä mun silmiä vaiva. Joo, kasvihuone suunnittelua. Ja taaskaan mä en ottanut niitä mun laseja, mutta no, ei, mennään nyt lisähakkaa vähän dirttiä, niin ei dirttiä kuin hiakkaa, niin saadaan lisää lasia kuumenee ja toi systeemi aloitettua. Ui. No, tästä loppuu hiakka. No mä en usko, että me tarvitaan, meillä on melkein stacki chesti. Kyllä stackilla saa jo jonkunmoisen alun tehtyä. Ja kyllähän täältä näköjään riittää aika paljon vielä. Stacki saataisiin, niin mä oon iloinen. Stacki kun saataisiin, olin iloinen mies. Tuleeko sieltä vettä? Tule. 53. Se on ihan ok. Ei oo. Tarvii stackin. Oh shit. Ei sieltä tullutkaan. Oh shit. Mä tarviin stackin. Mä en lähde täältä ilman stackia. Noin. Vois tässä samalla vähän valaista tätä aluetta täältä niinku tätä lähiympäristöä, niin jos yöllä niin kauheen pimeä. No niin. Oho. Tuplatorchit. Kannatkaas hetki, mun täytyy avata mun iPhone. Suojakoodi ei kauhean kätevä tällai, kun on nauhoitus päällä ja yhdellä kädellä pitäisi sorkkia se suojakoodi täältä kaukaisuudesta, niin se ei ole kovin kätevä silloin. Kun mulla on edelleenkin toi ajastin käytössä, tosi kätevä systeemi. Ja onkos täällä? Ei ole. 8, YKK, ne, vii, kuu, se, kasi. Kylläpä mä laskin oudosti tuon. Noniin. Noniin, nyt mennään alas. Hoplaa. Olisikin ilkeetä, kun taas multiplayer-servoja, sit kun mä yhtenä aamuna vaan hyppään tuolta, olisikin tukittu jollain cobblestonella. Noniin. Tästä ei tuu kovin iso. Mut semmonen pienehkö. Ja tän kanssa pitää olla erittäin varovainen, kun rakentaa, koska lasiahan ei saa takaisin ja Silk Touch pikkaksia mulla ei ole. Kuten voitte kuvitellakin, kuinka alussa me vasta ollaan tässä pelissä. Sitten heittäkää ehdotuksia tän ulkonäölle. Mun mielestä tän kokonaan olisi aika kova. Joo. Tohon tulee ovi. Pitäisikö kulmat tehdä jostain niinku puusta? Miltäkään se näyttäis? Vitsi, ei tullu yhtään mieleen. Mennään katsomaan Creative Worldissa, että miltä se näyttäis. Morjes. No niin, nyt me ollaan mun Creative Worldissa ja tuolla on noin mun vesihissitestailut ja tällaiset ja sitten nyt testataan tätä, että miltä tämä näyttäisi, jos me laitettais jotain tämmöistä puuta. Kun tässä on se talo, tai se kasvihuone. Tää ei nyt oo saman kokonen, mutta about sen kokonen. Niin pitäisikö nää kulmat tehdä tämmöisestä? Pistäkää kommentteihin mielipiteet. Ja tän vois melkeinkin tehdä. Vai ei ehkä kuitenkaan. Sit tulis liian semmonen sekava. Ja pitäisikö mulla ladata Optifine, niin mä saisin nää lasin nää reunat pois. Tai joku varataan varmaan teksturepäkin. Tai muokkaan omaa silleen, että tästä katois nää reunat. Näyttää meinaa aika paljon mukavemmalta silloin.
No niin. Paitsi että sit kun meillä on nää, niin mitäs me tosta tehdään tää katto? Ja täällä mä ajattelin sit tota kasvattaa kaikki sugarkeinit ja kaikki tämmöset. Ja tää on siis vaan ulkonäön puolesta ja me tehdään sit maan alle tai johonkin sit semmonen kunnon farmi. Et tästä älkää huoliko, että tää ei oo kauhean käytännöllinen. Sitä me ei haeta vaan siis ihan ulkonäköä ja tällai. Tää ove vois laittaa vielä näin päin, niin siitä olis vähän mukavemman näköinen tämmönen. No ei sitä kyllä oo kauhean hienoudella pilattu. Mutta on se kyllä vähän tylsä, jos me laitetaan pelkästään näin. Pistäkää ehdotuksia tulee. Ja nähdään ensi videossa. Onks meillä vielä 10 minuuttia tänne? Mä en haluu rikkoa mun lupaustani. Kyllä meillä pitäisi ihan justiinsa tulla 10 minuuttia täyteen jo. Joo. Nähdään ensi videossa. Morjes.